Sit kun on kerrankin mahdollisuus tämmöiseen jaksoon saada tehtyä myös ystävien kanssa, niin meillä kävi semmonen hieno tuuri, että erittäin hyvä ystävä minulle ja meidän talon porukalle, Olli Opa Maijanen, sattuu olemaan myös Tatun ihan hyvä ystävä pitkältä ajalta ja me mennään yllättämään vähän meidän Ollia tossa noin. Tultiin Kuopioon tässä välissä ja haetaan Olli mukaan tähän jaksoon meidän kanssa kikkailee. Ei muuta kuin päivien päivää! Hei! Ihana nähdä. Onko se ihan työn touhus? Kyllä. Ja tämä tässä on Opas Tattoon Kuopio. Tällä ystävän puolelta, niin toi Tatu, moni muu tuntee OG Ullamaijana, niin aika niin sanotusti kontroversiaali, mutta mitä se niinku frendeille, kiinnostaako teitä enää yhtään ikinä, jos tulee, että no niin taas siellä on mukamassa tätä ja ai kauheeta mediarunkkaa ja... Ai siis niinku, mitä? Niin, En mä vaseikaan. Sehän siinä onkin, että minkä takia me tehdään nyt Tatusta tätä jaksoa sillä lailla, että kun se on sillä lailla, että Suomessa heti kun sä mainittet päihteistä ja kaikkea, niin se on niinku, ei oo mitään muuta kuin joidenkin silmissä on pelkästään narkkari. Pelkästään. Se on ehkä enemmänkin varmaan tapa, millä se on niinku tehnyt sen rahan. Tai se, kun se on Tatu ja on OG Ullamaija, ne on kaksi eri ihmistä. Se on vähän niinku sen työ. Mut mä näkisin se just sillä lailla, että artisti, joka tekee taidetta ja se liittyy päihteisiin, päihdekulttuuriin. Saattaa liittyä siihen. Moni samaistuu siihen. Moni rupeaa tykkäämään musiikista tai muuta vastaavaa. Ja siitä se osaa vaan laulaa. En tiedä. Niin ja onhan siihen syy, minkä takia suomalaiset on aina kuunnellut. Irvini oli aikoinaan legenda, laulo pelkästään ryyppäämisestä ja et kyllä se on vähän suomalaisten semmonen, me tykätään päihtyä ja ehkä me voidaan niin huonosti, että... Ei, mehän voidaan hyvin. No, Suomi on maailman onnellisin kansa. Kyllä tää on ihana maa. Mä tykkään odottaa. Hieno päästä kuuleen niinku Tatu, et ei niinkään OG Ullamaija, vaan Tatu. Jep. Moni jos tietää, että se on minun kaveri, ystävä. Ja tulee kyselemään, että no onko se nyt oikeesti semmonen hirveä narkkari ja kaikki muuta. Ei vittu, se on yksi sydämellisimmistä ihmistä, mitä hän tiedä. Se ehkä saattaa vaan lyödä vähän bensaa liekkeen. Ihmistä ehkä saattaa vähän ehkä varmaan kuunnella vielä jopa enemmän tai muuta. Jos et oo esillä, niin et saa olemassa. Me ollaan nyt tultu tähän äijän niin sanotusti Ogemi Rantsille. Kyllä, tervetuloa. Kiitos. Tää on aika niinku isoja juttuja sillä lailla, että sä teet täällä sitä mitä sä teet. Joo. Tää on niinku periaatteessa työkäyttöön hommattu koko systeemi. Koko Rantsi. Ja sen niinku huomaa. Tää oli heti semmonen kun tuli, niin mä oon vähän sitä mieltä, että jokaisella artistilla pitäisi olla tämmönen pieni niinku touhutila. Jep. Monihan löytää sut nykyään tietynlaisen musan kautta, jota sanotaan päihderäpiksi ja huumemusaksi ja kaikeksi, mut mistä se lähti? Sehän oli jotain ihan täysin erilaista. Kuinka kauas me mennään? Me mennään ihan sinne alkuun. Kaikki lähti niinku ala-asteelta. Meillä on semmonen vähän erikoisopettaja. Sitten se huomasi, että mulla on niinku rytmitaju ja sitten se pisti mut niinku rumputunneille ja sieltä lähti niinku koko musiikaalisuushomma. Sitten mä rupesin silloin ala-asteella kirjoittamaan jotain runoja, kun oli niinku koulujen välissä jotain tämmöisiä lehtiä, mihin kaikilta otettiin jotain piirustuksia ja kaikkea. Mulla tuli jotain runoja sinne välillä, että mä veikkaan, että sieltä on tullut noin riimittelyhommat sitten, mutta rummuista lähti niinku koko systeemi. Sitten mä en saanut rumpuja kotiin, niin sitten mä rupesin soittaa kitaraa. Eli metallimusiikista niinku lähti koko homma. Yläasteella ei tullut niinku mitään räppihommia vielä. Yläasteella vaan oli metallibändiä ja kaikenlaista pientä autotalliprojektia. Ei ollut Tatrikin vielä silloin. Sai semmoista huumoriräppiä. Ei siitä sen. Kiitti. Nyt on vähän sisäpiiritietoa. Nyt mennään niinku... Ai tulee kuuma taas. Vähän erikoismusiikkia, joo. Se oli ennen oikein Ullamaija. Sitten meillä oli metallibändi, ihan niinku tosissaan tehtiin sillä musiikkia ja sitten se ei vaan niinku... Se on ensinnäkin ihan älyttömän vaikeaa saada Suomessa semmoinen pyörimään. Että mä oon paljon kunnianhimoisempi, että mä en erittyneenä, että se on pelkkä harrastus. Sitten mä kokeilin räppihommia ja sitten
luen kiitos se lähti siitä. Tai en mä tiedä, onko se hyvä asia. Kun me tultiin tänne ja mä oon nyt siitä puhunut varmaan viikon tossa, että mä haluan tietää, että mitä sä oot ite mieltä siitä, koska niinku suomalaiset tykkää vähän päihtyä. Ai jaa. Ai jaa. Ja koska Syksy toimiikin noin hommat. Siksi musiikkia kuunnellaankin. Koska ihmiset saa päihtyä siihen. Päihtyä, kun siis nimenomaan ihmiset saa päihtyä ja sen takia osaa samaistua. Niin hyvin valitettavasti. Nimenomaan just toi valitettavasti, koska jos mietitään, että sä oot niinku meidän aikana ennen sua, tää moni telottas, mutta kun mä sanon tän, mutta meillä oli myös yksi semmonen 70-, 80-, 60-luvun lähti kanssa artisti, joka lauloi pelkästään ryyppäämisestä ja sen nimi oli Irvini. Ja koko kansallisen takana. Kyllä. Juise haistatti veti viinaa koko kansallisen takana. Niin nyt yhtäkkiä OG Ullamaja on se paha jätkä, joka onkin sillä lailla, että kertoo kuinka nuoret vetää huumeita. Sillä no kai nyt kun meidän nuoret vetää vähän huumeita. Niin vetää ihan kaikki mitä käteen, jos käteensä saa. Niin mä haluan sanoa tässä jaksossa kyllä sen, että onko se sitten sen artistin vika, joka puhuu siitä ja tuo sitä esille. Niin. Vai onko se ehkä kuitenkin, että meidän yhteiskunnassa ja Suomessa on asiat ehkä vähän sillä retuperällä, että meitä vähän kiinnostaa päihtyä, kun me voidaan aika huonosti. Joo, joku siinä taustalla pakko olla. Mutta jotkut on kyllä sanonut myös, että niinku tämmöiset, jotka on nuorten kanssa tekemisissä. Sitten taas niinku positiivistikin myös, että nuoret pystyy ehkä jotkut niinku elämään sen musiikin kautta, ettei tarvitse välttämättä lähteä itse siihen päihderuliassiin mukaan. Positiivisia juttuja, että ei pelkästään aina vaan, että mä oon persässä paha ihminen. Niin, ja kun sitä yritetään tuoda esille niin paljon. Niin. Mä vihaan muutenkin cancel-kulttuuria ja kaikkea, niin sä oot ollut vaikea canceloitava. Joo! Sä oot ihan vaikea canceloitava. Siis mä oon miettinyt mä välillä sitä, kokeilen oikein, mutta ei. Mitä vaan saa tehdä ja sanoa. Mut kun mä oon samaa mieltä, että jos sä kannat ittenä, niin ei sua voi cancelöidä. Niin. Jos sä oot vaan sillä että ei mua kiinnosta teidän mitä se vanupallojen ininä, että joku sanoo sulle, että mitä sä saat tehdä. Mä veikkaan, että se on sitä makiasta lähti, että mä oon niinku käynyt sen syvän päädyn kautta sen koko niin sitten mä en sen jälkeen voi enää. Se oli niinku se pahin kaikista, että sen jälkeen kukaan ei edes yritä enää canceloida. on siellä varmasti joku raja, mitä. Mutta ei niistä rajoista sen enempää. Joo, ei välttämättä tarvitse. Tatu, sä sanoit tossa jotenkin aika hyvin siitä, että sillä ei lyönyt leiville. Sä halusit aina vähän jotain enemmän. Niin alkoiko sulle jotenkin muovautua idea, miten sä saisit Suomessa ehkä haltuun itsellesi tai yleisöä? Eteikö sä jotain, aloitko sä vaan tekeen, koska onko se sun biisis Boom, jossa sanot aika hyvin, että vuonna 2010 oli niin sekaisin, että rupesin vahingossa räppää M-nimellä. Niin. Periaatteessa se lähti vahingossa koko homman niinku rullaamaan, mutta mä olin lihajalostetyöntekijänä pari vuotta, että mä sain liitonpäivät täyteen. Sitten mä lähdin töistä, mulla oli se 500 päivää. Mä päätin, että mulla on 500 päivää aikaa laittaa musiikkihommat rullaamaan. Jos ei ne lähde, niin sitten mä menen takaisin töihin. Ja sitten mä sain ne. Ensimmäisen biisin, mikä julkaisin, meni radioon suoraan, sitten mä olin että nyt mennään kovaa. Mikä oli ensimmäinen biisi, joka... Vesa Swag. Vesa Swag. Joo. Se oli niinku ensimmäinen oma biisi, mikä ei ollut parodioitu. Sitten mä tajusin, että nyt ollaan tuo auki ja nyt mennään. Ja oliko se heti sillä että nyt mä pistän aivan kaiken tähän? Kyllä. Ja pistin ihan kaiken. Niin ja pistät vissiin vieläkin aika lailla. Pistän vieläkin, joo. Voisin ehkä vähän pistää enemmänkin nykyään, mutta biisejä tulee aika hitaalla tahdilla, mutta... Sulla on paljon kaikkea muutakin tullut siihen, jossa mennään jossain kohtiin mennään siihen. Sähän oot ruvennut rakentaa mun mielestä tosi siististi, niin kuin sä oot nähnyt sen potentiaalin, että sä et ole vaan just se yksi laatikko, sä et ole vaan se mitä noi sanoo tai sä et ole toi, vaan sä oot lähtenyt tekemään aika paljon kaikkea muutakin. Niin! Striimaushommat tuli sitten siihen kylkeen vielä. Nekin vie kyllä niin paljon aikaa, että sekin voi olla yksi syy, minkä takia sitä musiikkia ei tule niin paljon enää. Plus, että sit siinä ehkä kaikista isoin syy on se, että kun lapset syntyi, niin jotenkin mulle tuli niinku vastenmieliseksi ajatukset se, että mä rupean vetää pelkästään piriräppiä koko ajan, mikä oli tietysti väärin ajateltu, koska bisnestähän se on. Ja nyt mulla on saatu se niinku taattua päähän, että en nyt oikeesti vaan älä mieti mitään tommoset. Anna mennä vaan. Aika älytöntä, että äijällekin on tullut se, että
No vanhemmuuden mukana. Niin. Tulee paljon, että niinku, onko tää niin hyvä juttu ja ajattelee sitä, vaikka sehän on niinku sun taidetta omalla tavallaan. Ja sä sanoit sen tossa jotenkin niin hyvin, että se on sulle bisnestä. Että niinku sä kekseit se, oliko se sitten 2010 just kun sä sait ensimmäisen radiohitin ja... Muistaakseni joo. Katoiko sä missään kohtiin sitä, että ei ihmiset niinku dikkaa tästä, että ehkä mä teen just tätä ja tää lähtee meikältä hyvin ja mulla on idea tähän niinku koko... Koska sullahan oli alkuun aina oli se... Kammandypipoja. Tätäkö tarkoitit? Kyllä. Joo, halusin pitää kyllä niinku henkilöllisyyden piilossa ja onnistuin siis ihan hyvin. Mä en ymmärrä miten... Silloin onnistuin! Niin, Silloin onnistuin hyvin. Eikä kukaan musta tiennyt mitään. Ei niinku... Mä sain ihan rauhassa liikkua missä vaan kukaan ei tunnistanut ikinä. Sitten kun alkoi striimihommat, mä koitin siinäkin vielä, että siellä on niinku moderaattoreita, jotka pitää sitten chatin kurissa, jos sieltä tulee tekstin poistaa ne ja pistää pääneelle jengiä, niin mä oon antanut ihan selkeät ohjeet, että jos mun nimestä puhutaan jotain, niin saman tien niinku poistetaan viestit ja kaikki. Sitten jossain vaiheessa mä tajusin, että ei tää ole enää mahdollista, että mä en vaan pysty pitämään sitä piilossa enää. Mutta eipä se ole haitannut yhtään mitään. Oliko se sulle just alkuun, kun sä loit OG Ullamaa ja sä huomasit, että se oli läpi ja sit oli just se maski, niin esimerkiksi oliko se just sitä varten se, että mistä sä puhuit, että oliko se kuitenkin niin jännittävä alkuun Suomessa sanoa se ääneen puhuu? Ei se ei ollut siitä. Ei vaan mä halusin pysyä niinku anonyyminä, olla rauhassa, täysin rauhassa. No se ei mennyt kauhean hyvin. Ei se... Tiedätkö sä, siinä vaiheessa kun sä tulit aika isoksi tossa, niin se on vähän vaikea pitää sillä ei se mennyt ihan niin kuin mä suunnittelin. Mut kyllä se hyvin meni alkuun. Pitkään se pysyy oikeasti kyllä sillä lailla. Sitten kun mennään siitä eteenpäin ton niinku uran kanssa, niin sä saatoit mainita Makia-biisistä. Se on isoin mitä mä oon tehnyt, mutta Ratasessarit niinku laittoi sen. Siinä oli kova 3 kompo, siinä oli Huumetukka, Makia ja Ratasessarit tuli niinku putkeen julkaisuna, niin se oli se syy, minkä takia se sitten lähti. Se lähti sitten sillä, että ei pieni poika pysynyt mukana enää oikeasti. se oli vähän liian kovaa aikaa ja sitten mua revittiin joka paikka ja käyttiin hyväksi. Valitettavasti ei seksuaalisesti. Piti just sanoa, että niinku, ai kauheeta. Tää käytettiin varmaan, mutta mä en tajunnut. Mutta joo, mua käytettiin tosi paljon hyväksi, revittiin joka suuntaan kyllä silloin. Niin, tarkoitatko se sillä, että siinä vaiheessa kun sä aloit lyömään läpi, niin oliko se keikkajärjestäjät vai puhuuko sä niistä selkään taputtelijat? Keikkajärjestäjät, myyjät ja kaikki, kyllä ne tajusivat, että nyt voidaan tehdä rahaa, että nyt tuo poika ei tule yhtään mistään mitään, että nyt käydään kiinni. Ja kyllähän sitä käytiinkin, mutta en mä voinut tietää mistään mitään. Mutta... Niin, kaikki on aikamoista oppia sitten just silloin. Joo, kantapään kautta onko opittu kaikki mahdollinen. Sitä oikein itekin muistelee. Kyllä se älytöntä muuten, että se tuli kaikki siinä. Me oltiin kans Porissa varmaan silloin meidän nuorisoporukalla. Saatettiin kans vähän tykätä bailata. Joo. Hyvin vähän sillä yleisesti ottaen. Niin. Joo, kyllä se Ratasessarit ja Huumetukat ja noin, kyllä ne pyöri siellä niinku joka puolella. Niin. Paitsi radioissa. Niin. Sieltä ne yhtäkkiä jäikin pois, hups. Tai no Makia soi kerran radiossa ja se oli kyllä se viimeinen kerta. Silloin sen aikainen niin keikkamyyjä kautta manageri. Kun se julkaistiin se juttu, niin se soitti mulle, että mitäs mä teen. Mä en tiennyt vielä siitä silloin. Mä ajelen tässä autoa ja sanoin, että ajappa sivuun hetkeksi, että mulla on yksi juttu sulle. Sitten mä ajoin sivuun ja se laittoi mulle linkin, että nyt on sitten tämmönen tilanne päällä. Mä sanoin, että ei. Olin sit muuten tässä, että nyt lähtee cancelointi, mutta eipä lähtenytkään. Kansa oli mun puolella. Mä oon saattanut itekin ottaa kantaa, koska se oli, joku sanoi siitä, että se on naisvihaa, vaikka... Joo, misogynia ja kaikki. Anna Abreukin jakoi omassa Facebookissa, että ei niinku biisin tekijästä mitään pahaa, mutta kuka tätä kuuntelee. Oikeesti? Joo. Aivan, mä sanoin, että jes, no niin, kiitos. Normaalisti jos mies purkaisi noi tunteet, mitä siinä biisissä on, niin sehän tarkoittaa rumaa väkivaltaa ja tosi huonoja päätöksiä. Sä kirjoitit ne sanoiksi, sä pistit siitä biisi. Joo, mutta se ei ollut kellekään yksittäiselle henkilölle. Se oli vaan niinku... Vaan ehkä semmosia niinku...
Mä en tasan tarkkaan muista mikä sen hetkinen tilanne on ollut niinku mimmien kanssa, mutta se on lähinnä sillä niinku kaikesta niinku mitä aikaisemminkin tapahtui, niin osasin vaan ne fiilikset purkaa siihen. Mutta eihän ne nyt täysin semmoista, niinku, että mä oon 100% miettinyt just tällä tavalla, että tuohon sun pillusi on Niin. Niin, eihän silloin kukaan ikinä mieti. Mutta jos niinku, se on ihmeellistä, koska mitä enemmän sulla tulee niinku ikää, esimerkiksi mäkin alan olla jo aika niinku iän päällä sillain niin sanotusti, niin jokainen nuori mies tietää sen tunteen. Niin, kyllä. Mut kukaan ei ikinä sano sitä tietenkään sillain, tiedätkö, ikävä sanoa, mut kyllä kun jos sä oot 3-40 päällä, niin sä oot kerran käynyt tommosia fiiliksiä ja niinku läpi. Ja se on ihan normaalia. Meidän ei vaan pidä toimia, tiedätkö, sen mukaan. Niinku, kyllähän täällä ihmiset maalaakin jotain kuvia, jos sammutaan päitä irti ja itsareita. Ei se tarkoita, että tekee niitä vaan. Se oli aivan käsittämätön se on niinku taidetta. Kun Yleksi jakoi se Facebookin sen homman, siellä oli joku yli 200 kommenttia, niin yksi niistä 200 kommentista oli mua vastaan. Kaikki muut oli mun puolella. Niin että sananvapaus ja saa sanoa tommosia. Silloin mä ihmettelin, miten teillä voi olla näin, mutta onneksi oli. Niin, kyllä mä oon... Luulisin, että olisi helppo, että nyt lynkätään porukalla, mutta ei kun olikin, kansa oli mun puolella siinä vaiheessa. on se nyt... Sairasta syystä. Pakko myöntää, mä oon saattanut kuunnella sen biisin ihan pari kertaa. En nyt sano, että on itse käsitellyt ehkä semmoisia asioita, niin. Mutta niinku, kyllä jokainen äijä tietää ehkä sen tunteen sitten. Kun... Niin, mutta sitten siinä on semmoinen hauska, että kun keikalla vedetään, niin sitten ne on niinku ne 18-20 likaat, jotka rääkyy sitä biisiä. Ne on ottanut sen niinku itsellensä. Niin, mikä siinä on? Niin, mä en ymmärrä, että mikä juttu siinä on, mutta ilmeisesti siellä päässä on sitä vihaa kanssa. Ja paljon. Niin, tohon on vaikea sanoa, mutta kai sekin on vähän... Sä oot tuonut mun mielestä sun musiikilla ihan monia semmosia, jos ihmiset vähänkään miettii, niin ehkä siellä on yhteiskunnallisia asioita, eikä pidä sitä artistia, joka pukee sen runoilla niin sanotusti sanoiksi, tuo se ulos. Sitten se menestyy ja sitten mietitään, että ai kauheeta. No eihän se menestyy, ellei kansa on samaa mieltä. Kyllä. Ja samaistu. Kyllä. Tai sit se olisi semmoista ihan täyttä, että on niin että kaikki vihaa sitä, että sit tulee semmoinen meemibiisi, semmosella voi menestyä, mutta se on taas yhden biisin ihme. No, siinä päästään just siihen vähäseen, että on se on aika selkeä homma jo, että toi ei mennyt kyllä niin. Jos ei joku 50 setämies kirjoittaisi tommosen biisin ja pistäisi sen ensimmäisen ulos, ja siinä on äänet Magian vaginan! Voisi olla vähän eri meininki. Jep, kun se on kuitenkin ihan kunnolla tehty ja sun musa on myös niinku just kunnolla tehtyä. Niin tuotannolliset arvot on aina niinku tärkeitä, mutta sitten kun mulla ei ollut ikinä mitään levyyhtiöä, niin se on ollut ihan vaikeeta aina, ettei joku miksaaja masteroija tai mä oon itse niinku äänittänyt niitä ja itse yrittänyt miksata. Että menee vaikka niinku mun katalogia, se menee sieltä aikaisemmista ylöspäin, niin koko ajan huomaa, että se Olli miksaa tästä lähtee ilmeisesti. Olli on miksauspöydällä siellä. Pain rekkiä. Niin huomaa, että kun mennään uudempi biisi, niin huomaa, että tuotantoarvo koko ajan kasvaa, että löytää niitä oikeita ihmisiä ympärille ja haalii niitä, jotka osaa miksata, masteroida, tehdä biittejä yömässä. Sitten kun äijä on saanut safkan valmiiksi, mä haluaisin just ehkä jutella vielä Ukon kanssa seuraavaksi tosta levyyhtiöt ja sinä, koska sä toit sen hyvin ja käytiin paljon OK Ullamajan starttia ja päästään sitten aika lailla siihen, että mitä on ollut, kun sä sanoit, että sä oot tehnyt itse tässä paljon, niin oot varmasti myös keskustellut paljon levyyhtiöiden ja noiden kanssa. Mulla on siinä oma hommansa ollut kyllä, mutta en mä niinku miksata ja masteroida. Mä osaan säveltää ja tehdä biisit, mutta sitten mä joudun aina lähettämään niinku eteenpäin jollekin sitten joku. Tiedätkö sä osaa panaroida ja kaikki tehdä. Joo. Oikeesti saa passot esille yömässä. Esimerkiksi joku masteroiminen, niin tiedätkö sä, vaikka mä opiskelisin 2 vuotta sitä, niin mä en... Niin ei se... Ei se... ei se vaan. Se toimi. Pitää niinku tajuta, että jossain vaiheessa se pitää ulkoistaa jotkut jutut. Mä oon tehnyt ihan siis sillä että niinku, oli pakko sanoa jossain kohtaa, että hän ei pysty kaikkeen niinku
Joo, oli jotain kaiken. Ja nimi lukee sieltä se joka viikko. Tekis tämmöset, näähän vie ihan kauan aikaa. Tämä tein striimissä. Striimin aikana niinku. Teikö? Joo. Se on aika hyvä tehdä striimin kanssa, että jos joku juttu ei toimi, niin jengi sanoo sitä kyllä suoraan, että nyt oli vaihdassa. Oikeesti? En mä tiennyt, että äijä tekee musaa striimin Mä kanssa. teen aika paljon nyt jo striimin kanssa. Äijä sanoi sen maagisen sanan niinku levyyhtiöt ja itsestään tekeminen. Jos mä oon oikein käsittänyt, niin Suomessa on vähän. Se on niinku ihan marginaali. Mä jopa mietin tossa, että ei mulla tuu ketään muuta niinku mieleen, joka olisi niin iso, joka tekee ihan itekseen kuin äijä. Niinku, onks niitä enempää? Tai... Mä en tiedä. Niin mun mielestä Mä en sä oot oikeesti tiedä. Mäkin sanoin tossa, että mulla ei ole hajuakaan, että tuleeko ketään muuta mieleen, kun kaikilla muilla isoilla on joku pieni levyyhtiö, Sony on monessa ja kaikkea mahdollista, mutta... Joo, ja jos tällä hetkellä ei ole jossain levyyhtiössä, ne on ainakin aikaisemmin jotain julkaisuja kuitenkin tehnyt levyyhtiöiden kautta. Jep. En mäkin tiedä, että siellä on oikeasti ketkä täysin omakustanteena painaa. Ihan rehellisesti voi sanoa, että en tiedä. Niin varsinkaan menestyy siis. Monihan aloittaa Niin, ja... niin. Mutta sillä, että pystyy elättämään itsensä sillä, niin mä en tiedä. Sä sanoit siitä, että sulla on ollut jotain levyyhtiö niinku kokemuksia tai tommosia, niin kerro ihan vähän sen, koska se kiinnostaa varmasti, että sä oot kuitenkin vähän päässyt jo palaveroimaan ja keskustelemaan. Mä oon Universalin kanssa käynyt ja Sonyn kanssa käynyt, että pienempiä lafkoja mä en edes oo yrittänyt. Että jos sieltä on tullut jotain kysymyksiä, mä en jättänyt ihan täysin välistä, mutta mä oon käynyt sitten palaverissa noissa. Universal meni ihan pitkin alusta, siinä meillä oli ihan eri systeemit siinä, mutta Sonyn kanssa meillä meinasi niin lähteä se käyntiin, mutta jotenkin sekin. Mä veikkaan, että se muuttaisi niin paljon sitä, mitä mä saan sanoa ja mitä mä saan tehdä, jos mä rupean yhtäkkiä tekemään jotain kaupallista, mut kivitettäisiin tuolla. Ja sä et välttämättä, onko sulla semmonen... Mä en osaa edes tehdä semmoista. Nimenomaan. Mä en osaa edes tehdä semmoista. Siksi multa pyydettiin, että tee vaikka joku kolmen biisin demo, niin ruvetaan sitten niitä painaa. Niin... Mistä mä rupean, kun mä en tee mistään muusta kuin huumeista. Tai siis niinku, mä teen musiikkia siitä, mistä mä tiedän. Niinku. Niin, se mitä sä oot nähnyt, mitä sä oot kokenut. Niin. Kauan sä oot nyt niinku pystynyt elättämään itses täysin tällä, niinku, että sä oot omakustanne artisti ja teet kaiken tässä hommassa itse ja... 7-8 vuotta nyt. Niin onhan se ihan järjetön määrä duunia. Niin. Maallikko ei välttämättä tajua ja kyllä mä haluan siitä keskustella, niin sehän tarkoittaa myös sitä, että sähän joudut itse myymään omat keikkas. Ei. Eikö? Ei enää. Meillä on keikkamyynti MP5 nykyään. Ollut jo pidemmän aikaakin, että he myy meille keikat kyllä. Niin eli sen saa ulkoistettua. Joo, mutta meillä ei ole mitään niin eksklusiivisoppareita, myös saa itse myydä ja itsekin myyn osan. Niin. Just jos tämmöisiä, mitä niin aikaisemmin tuttuja henkilöitä, tuttuja baareja, niin sitten totta kai niiden kanssa saa tehdä itse sopparit ja näin poispäin, mutta antaa niin MP5 hoitaa sitten uudet keikat. Joo. Ja siitä nyt puuttuisi vielä, että joutuisi niin keikat myymään itse kokonaan, niin ei välttämättä olisi keikkoja kyllä. Ei varmaan riittäisi energiaa kyllä. Joo, kyllä siinä on niin paljon. Eikä taidotkaan, ei se ole mitään, että laitetaan vähän viestiä, että pääsisikö keikka. Ei missään nimessä, se on ihan... Kyllä se vaatii, että sä osaat myydä. Niin on, se on myyntityötä ihan oikeasti, että ei se ole mitään. Tää on mun mielestä niin hienoa, että me tehdään äijän kanssa tätä jaksoa, koska mä itse seuraan henkilökohtaisesti tosi paljon independent artisteja, niin kuin puhutaan, no pääsääntöisesti jenkeistä, puhutaan niin kuin räppäreistä, country-räppäreistä ja vähän metallimuusikoita ja kaikkea tommoista, jotka tekee just niin kuin itse, ja mä oon aina seurannut sieltä, että miten se alkaa rakentua, että tietyn määrän menestystä kun sä saat, niin sittenhän sä pystyt just alkaa ulkoistaa jotain tommosia pieniä. Kyllä. Missä vaiheessa sulla alkoi tulee semmonen, että sä pystyt niinku alkaa ulkoistaa ja keskittyä just siihen sun musaan? Sitten kun mä just sanoin, että tuli se huumetukka ratasta makiakombo, niin sitten meni kaikki ihan sekaisin, kun se lähti siitä, mutta sitten kun pikkuhiljaa juomaan se homman nimen, niin sitten mä rupasin niinku yhtäkkiä tajusin, miten mä pystyn niinku oikeasti hyötymään tästä ja miten mun kannattaa tehdä asiat. Mutta siinä meni tosi kauan ennen kuin mä tajusin, mua vaan vietiin ja onneksi vietiin, koska mä en pystynyt itse tekemään mitään. Oliko niin sanotusti vanha kunnon artistin kiilto? Ja lähtee vähän ampuun, kun pääsee... Vietiin kuin pässiä narussa. Itse asiassa tosta pakko sanoa, että tulee näitä, että vetää yhdellä biisillä läpi. Niin siellä on sitten niin sopparit levyyhtiöiden kanssa. Sieltä ei sitten niinku...
Sieltä ei jää sitten mitään käteen. Ei, sä oot niin sanotusti myynyt sen yhden biisin ihan oikeesti. Niin, sit kaikki levyyhtiöt tappaa kiinni susta. Mutta on myös semmosia, jotka levyyhtiöt niinku tekee susta sen ison artistin. Ja ne ottaa tietysti melkein kaiken, mutta susta ei olisi ikinä tullut mitään ilman niitä. Että totta kai se on, niin, pitääkin mennä periaatteessa niin, että totta kai saa omansa, jos ne on tehnyt susta tähden. Niin, totta. Vähän niinku meidän lovi. Tää kaikki ollaan rakennettu ihan vaan me. Ja mä oon miettinyt, että niinku, me tehdään mediajuttu, ihan vaan me. Niin. Tiedätkö se aidosti, just silloin kun äijäkin on tehnyt, aidosti vaan omaa juttua. Ja niinku ei kiinnosta mitä ihmiset sanoo ja kuinka paljon ne haukkuu ja nauraa tai yhtään mitään. Eikä ihmiset tajua, millainen homma siinä on. Niin, keskittyy omaan tekemiseen ja tekee, niin sen takia on ihan siistiä nähdä kaikki tää ja kuulla uusia biisejä. Ja myös siis niinku ihan, kun on seurannut sua muutenkin aikaisempaa jo, niin se, että näkee, että kuinka paljon tämä vaatii myös äijältä, että kun siellä on sit niinku kaiken periaatteessa joudut rakentaa itse, niin kyllähän sen ansaittekin sen itse. Niin, mutta ikinä en olisi mihinkään niinku yksin pystynyt, että aina mulla on niinku, aina jengi on jees on ihan että ei se yksin lähde. Ei se. Ei kukaan pysty sillä. Mutta ihan siistiä, että äijä on niinku tässä pisteessä ja kovalla duunilla ja niinku Olli on esimerkiksi mukana tässä niin hyvillä ystävillä. Kyllä. Et siinä aika paljon joutuu käymään aina välillä vähän läpi sitä, että kyllä siihen jää ympärille myös ne hyvät ystävät. Kyllä ei tästä tulisi mitään ilman. Mä haluan seuraavaksi kyllä nähdä, niinku, näytetäänkö ihan vähän vitun äijän tää niinku räntsikulma tästä. Näytetään. Mut siis äijällä on niinku kaikki tässä semmonen Ai oo. Tässä ei niin sitten Muuten on kyllä aika lailla. Samoin kuin polttamaan kädessä, siis polttaa joka päivä. Tässä on meidän kesän kuumat menopelit. Pikkusen vaiheessa vielä, mutta näillä me lähdetään tonne kylille sitten likkoja naurattelemaan. Pojilla pitää olla kaikennäköisiä vempäitä. Sitten tuo on tommonen hauska, sanotaan sitä kolmioksi, tommonen pikku talli. Niin mä näytän seuraavaksi, että mille se on tehty. Se on mitoitettu just oikein. Se on sitten tän. Se on Snowdogin talli ja tossa toi kasa, niin noin kaikki sänkyt mitä on nussittu Who can blame the man? Tää on tämmöstä. Joo. Kato, lumet tuli, niin tuli muuten vähän muutakin katolta. Täällä on tämmönen huone, missä ei kannata mihkään koskea, voi tulla raskaissa. Mä oon hirveä telarinpommi tää äijältä. Mutta tää on niinku asuintila, että alhaalla tehdään kaikki työt niinku. On ihan hyvä kokoinen telkkarikin sulla. Joo, pikkusen yliampuva tähän, mutta... Ei mahdu tähän kameraan. Eikä sitä nyt kunnan mies oikein paljon enempää tarvii. Mä oon hoitanut omakin kirjanpitohommat hyvin. Niistä voi tulla... Tatu, tää on tätä sun virallista duunia. Ihan itteensä. Tästä lähtee tää koko liikenteeseen. Meillä on joku, 5 tuntia? 5 tuntia mennään taas edestä kastua ympäri Suomea. Sama mikä joka viikonloppu. Tosi hauska. Sen takia käytetään päihteet, että noin menee nopeasti noin matkat. Niin, näillä mennään nukkumaan ja näillä herätään ja näillä jaksetaan sit iltaa. On sinne kaikki näköisiä. Ei oo. Missään nimessä. Ei vaan tästä tulee meillä on mökityssysteemit, sen saadaan Toiselta keikalta kaikki. tehdä mitä tehdä. Haastatellaan ja jutellaan. Rauhassa. Ilman mitään häiriötekijöitä. Juu. Ei kai muuta, kun ruvetaan vähän ajelemaan, niin kerätään paikallekin jos. Kyllä. Ja masteroida. Olli kerkee masteroida illan biisit. Jep. Ollaanko me Säkylässä vai Niinisalassa vai missä? Se kyllä huuds. Ei mennyt kuin joku 7 tuntia vai? 6,5 paha. Ei paha. Moro moro. Terve terve. Moro. Terve. Me kuvataan semmoista pikku dokkaria, unohtui mainita, mutta... Aika komeat näkymät tästä hei. Ei oo vaikka. Voi olla, että sanat unohtuu kun kattelee tästä.
Kauhean terassikin ja kaikki. Joo. Meikäkin tulee katsoa sun keikkaa tuolla röökillä. Joo, pari palloa palaa sinne. Kuuntele biisiin, Kid Sound Alright. Heti kun tultiin sisään. Tää on kyllä hyvä, ettei diitsitä tää, niin saadaan vähän lisätilaa siitä. Sieltä löytyy... Ai! Meillä kato kohta enää Keikka alkaa, niin... Moro, Ukko! Moro! Kuka ajaa? Eetu. Taksi. Ei. Mut mitä sä tykkäät nyt tästä keikkapaikasta? Äijä kiertää aika paljon kaikenlaisia. Niin... Hyvän näköinen. Plus, että tää on oikeesti aika erikoisen näköinen, nyt kun katselee vielä maisemat sun muut. Ei meillä, se aina ihmetellyt, että millaisiin kyliin me tullaan kaikki, että miten te ootte tänne tulla? Me tullaan ihan mihin vaan, mistä me saadaan rahaa. Se on yksi sama. Se on äijän duuni. Joo, me mennään minne ja aina annetaan kaikkemme jo. Tekee täysiä ja ei silloin mitään väliä, vaikka se olisi pikkukylä tai... missä me ollaan. Hyvältä vaikuttaa. Ihmistä se on kiinni. Toivottavasti tulee porukkaa. Mä uskon, että kyllä tänään saadaan hyvä setti. Joo, kyllä me opitaan pikkuhiljaa. Okei, no ei Tää on ihan öyskä. Onks meillä oma parvike? Ei me kyllä kannata mikään mökille mennä. Päkkäri Raiderihan meillä on tämmönen, että mä en nyt tiedä edes kumpi täällä, onko täällä uusi vai vanha meillä. Vähän menee sekaisin välillä, mutta täällä on aina pientä suolasta. Kukaan ei syö ikinä. Vesipullot aina pakolliset saa lavalle. Käsipyyhkeitä pystyy vähän hikkeä pyyhkiä. Sitten jännittää, että mitä tätä... Toi lyhty meillä on aina. Lyhty on joka kerta tilaa. Täällä on uusi. No niin, powereidit on huomiseksi. Sinistä juomaa. Normaalisti Red Bullia, mutta kaikki käy. Eli Jägermeisterin Jekku Pommeja tehdään paljon. Morjes. Sitten on litron vodka ja valkoviiniä ja mietoja me ei kauheasti juoda, niin niitä ei kauheasti tarvita. Niin, että se on suoraan Jägerpommeja. Sininen juoma on. Jos ette tiedä, siniseltä aamuksi se tekee oikeesti aika hyvää. Ihan hyvä. Meillä on semmonen tapa kans talossa, että jos joku tulee aamulla sinisen juoman kanssa, niin sä tiedät jo valmiiksi. Niin vähän jotain. Niin, mitä sä oot eilen tehnyt? Joo, ei tarvitse arvailla. Ei. Kuuluu! Joo, mä saan lähteä sen. Heilutussu huumetukkaa! Tato, toi on jotenkin vähän henkilökohtaista. Heilutan! Mä yritän! Meillä on kaikilla tommoset pikkumikserit, mistä saadaan päättää mitä sinne tulee. Mulla tulee tonne biitti, oma ääni. Sitten tulee tuplaaja ja DJ-äänet paneroituna molemmille puolille. Ja yleisömikkejä tulee pikkusen. Jos yleisö laulaa ihan päin, mä laitan sen kokonaan pois päältä, että me ei tee sekaisin. Sä laulat. Vedäks tämmöstä? Pommi tarpeeksi kova. Vedetään se tettu. Ja tää on just tätä ittees. Tätä varten tehdään soundcheckia. Kyllä. Juuri tätä varten. On mennä jotain todella mystistä hämäryyttä. Aina se on niinku alusta sana kertaa se koko systeemi, niin se ihan voi tulla mitään vaan. Jep. Läppärin mikki kusee koko homma. No niin, no tosiaan tiedättekö te, että Viagrassa on muuten laktoosia, että jos olette laktoosiintoleranssia, niin Viagra ei kannata syödä. Mä laitan Markon mikin kokonaan nollille, mä kuulen sen silti samalla koko ajan. Mikrofon permission error. Vielä kerätään ennen niin sanotusti go-timea jutteleenkin ihan vähän se tässä. Ja mua ainakin itse henkilökohtaisesti kiinnostaa, kun sulla on tullut siihen se niin sanotusti imago ja hahmo ja duunikuvia OG Ullamaja, niin onko se vaikuttanut sun ihmissuhteisiin, niin kuin aitoihin ihmissuhteisiin? Kyllä mä uskon, että joo. Mahdollisesti se nyt on enempää, mutta uskon, että on. Uskon, että on. Uskon, että on. Joo, kun siinä on varmaan semmoinen... Varsinkin tommosia niinku
vastakkaisen sukupuolen. Miten? Niin, siis, ei se välttämättä ole niin aitoa. Ei kun siis kaikki rakastaa sua just niinku, haluaa tutustua vaan niinku sinuna. Joo, just näin. Tykkää vaan hauskasta jutuista. Ja sit tietenkin media. Kyllähän sä joudut vieläkin välillä mediahampaisiin, varsinkin valtavirtamedia. Yrittää kyllä mustamaalata sua niin. Niin. En tiedä, onko se enää välttämättä niin. Ei ennen seuraavaa biisiin. niin, katsotaan mitä nyt tapahtuu. Jatkossa. Ei, antaa tulla. Antaa tulla. Antaa tulla vaan. Mä odotan niinku sitä, että päästään vielä oikeasti käymään sit tossa niinku keikalla. Nyt kun oltiin Soundcheckissa, niin just eilen vähän puhuttiinkin siitä, ei ollut kamera enää päällä, mutta mitä sä oot mieltä itse tosta, kun sanotaanko, että sun genren muusikot just puhuttiin ja vähän oltiin samaa mieltä siitä, että kun kaikki vetää nykyään playbackille ihan täysin ja sitten huutaa vaan pari sanaa mikkiin. Joo. Ja äijähän veti tossa ihan niinku... Niin meillä on periaatteessa pelkästään niinku taustaraidit kertseen, että kuulostaa vaan isommalta ja paremmalta keikoilla, ettei sinne niinku muuta ei tuu. Se on tuolta Jenkeistä lähtenyt se, että vedetään joka biisi playbackille ja huudetaan sinne vaan what's up? Yeah, oh yeah! Oh yeah! Se on siinä. No ei se mun mielestä se ei sen pitäisi niin mennä, se on niin ääri kuin voi olla. Sä vähän niinku meet kattoo Spotify-keikkaa, jos se tyyppi tulee sinne. Joo. Me oltiin joskus missä se puuhamaan? Tervakoski. Joo, no niin, nyt tuli Tervakoski ja siellä Eetun kameran takaa lähti ihan henkseleistä. Se on Tervakoski, että kotoisin. No niin. Pitää kuulla. Sovittiin joskus Tervakoskelle keikka. Päästiin paikalle aivan pyöryksissä. Minä ovesta siis omistaja tulee vastaan ja että roudekkaa vaan niinku kaikki tää äänitekniikka niinku samasta ovesta. Sitten mä sanoin vaan, että ei meillä mitään tekniikkaa, että olette ostanut niin meidät voi pelkästään esiintymään tänne, niin se kääntyi heti ja lähti potkimaan jotain penkkejä sieltä ja kaikkea. Sitten me saatiin parin tunnin varoitusella Forssasta. Forssasta kaveri yli vehkeellä miksaamaan keikan ja sitten joku kehtasi sen keikan jälkeen sanoa, että minä vetää playbackia. Unohdettiin puolet sanoista ja kaikkea. Sitten minä vetää playbackia, niin se oli vähän sellainen, että haistunut oikeasti. Aika hyvä tulla Tervakoskelle. Eetu sieltä ihan oikeasti, Tervakoski. Ainut tarina, jossa kaikki on mennyt päin. Se oli ihan sitä alkuaikaa, että silloin nythän meillä on niinku PR-kin, meillä on omat niinku omat teknikot pyörii, valo- ja ääniteknikot ja heidän kamat ja PR-akki pyörii niinku meidän kanssa. Me tehdään niinku yhdessä, että myydään yhdessä pakettina aina, mutta silloin ei ollut kato mitään. He luulivat, että he olivat tilanneet sitten niinku koko systeemi, mutta ei ollutkaan. Onko sulla yleensäkään, jaksaatko vastata mihinkä missään, jos sä kuulet itsestäsi oikeasti yhtään missään? Niin aikanaan niin miljoona sovellusta ja kaikkea, missä porukka kitisee ja yrittää cancelöidä ja puhuu. Ainoastaan oikeastaan niihin, mitkä tulee henkilökohtaisesti itselle suoraan, niihin mä vastaan, mutta mä en jaksa mitään jotain vaikka Jodeli, mä en varmaan ikinä avannut koko sovellustakaan. Mä en niinku, en pysty kaikki Jodelit ja ylilaudat ja tämmöset, niitä mä en edes lue, enkä halua kuulla, enkä halua tietää, koska sillä ei mitään hyvää ole. Mutta jos joku niinku henkilökohtaisesti tulee antaa jotain, sitten mä vastaan. Tietysti välillä se on ihan järkevää kritiikkiä, mutta yleensä se on semmoista mielen pahoittamista vaan jostain tietystä asiasta ja sitten se vaan puretaan muuhun. Niin, kyllähän sitä nyt pitääkin. Jos joku tulee ihan omilla kasvoillaan sanoa, niin. Mutta on toi nykyaikana varsinkin just, jos tekee vähäkään mitään kontroversiaalia taidetta tai oikeastaan sekin on jo surullista, että ihan sama mitä sä teet, niin joku rupeaa kitisee. Aina. Siis joka kerta, joka asiasta. Lähetään Ukko, mennään backerille vähäksi vielä chillaa ja sitten ruvetaan vetää keikkaa. Joo, mutta sen mä haluan vielä sanoa, että tällä tämmönen, että nyt meillä on niinku, meillä annetaan, että koska showtime, tänään on puoli 1. Sitten meille kerrotaan mihin aikaan pitää olla paikalla, että koska pitää olla soundcheck tehty, niin tänään 10 mennessä. Yleensä niin semmoinen siihen, että silloin kun baari aukeaa, niin silloin siihen mennessä pitää olla soundcheck tehtynä. Eli tästä eteenpäin se on nyt pelkkää oottelua ja viinan vetämistä. Se ei ole niinku mitään muuta. Tietysti joku isot artistit, jos olette käsillä, että niinku ei edes tarvitse tästä soundcheckia enää. Ei meidänkään mitään soundcheckia tarvitsisi tehdä. Me voitaisiin tulla niinku tyyli suoraan Kuopiosta keikalle, mutta mä luulen, että kaikki on varmasti tip-top joka keikalla, että ei mitään epäselvyyttä. Se auttaa ensinnäkin itteeni siitä, että tulee itselle niinku varmuus siitä keikasta. Niin kato, jos joku menee, sä oot tottunut tekemään jonkun hyvin, sitten menee yksi asia vähän, niin sitten tekisi mieli syyttää jotain, mutta
jos sen tekee itse, niin ei voi syyttää oikein ketään muuta. Ja tullaan jatkossakin aina tekemään itse soundsketju. Se on ihan varma. Aina ahdistaa keikat ja toi on semmonen pieni asia, millä saa sitä ahdistusta kuitenkin laskettua aika paljonkin. Mutta ei, mennään Ukko päkkärille vähän ja saat vähän ottaa rentoa. Anna. Lähdetään menee. Tässä nyt kun sä oot Okemin tuplaajana ja hyvänä ystävänä, niin sä oot poliisi nyt. Mä oon underground poliisi. Underground. Pari vuotta on tämmönen operation päällä, että mitä enemmän vedän kaikki vetää vaan... No ihan vittu. Jää käyttämättä joka kerta sitten. Se on hyvä ollut. Mä vesinkin varmuuden. Ota 2 vielä, niin varmaan ei ole yhtään uutta. Mä oon muuten tehnyt yhden ison muutoksen tässä. Ihan niinku kuukauden sisällä. Mä en nyt tippaakaan vettä, mä oon kaikista alkuun. Ennen oli puolitoista mulla niin ei ole pelkästään vettä, nyt rupee olla kaikki muu. No niin, Ukko. Pitää ottaa uniräämä tonne. Joo, mä teen samaa aina. Tai spermat. Joo. Teen samaa. Se on ihan sama, onko se 5 vai 500 ihmistä, se on aina sama jännitys, aina tää sama kertokulma, aina. Se on hyvä, äijä tekee sitä duunikseen, sä haluat tehdä se hyvin. Niin se kertoo sitä, että arvostaa sitä, että mitä ihmiset näkee sen, että ei oo semmosia ällävälikeikkoja, vaan että vaikka se olisi ihminen, niin me vedetään sen täysillä. Kyllä. Koska me arvostetaan sitä, joka on tullut katsomaan sitä keikkaa. Kyllilas pari keilaa kaatuu! Eikä puhu mistä bowlingista heilaa kaatuu! Jokaisella tustutules mun houringis! Niin kuuma tukka, et pottelee otsaa ku kuuma mutka! Heilu tassu huume tukka! Hei, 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 heilu tassu huume tukka! Hei, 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 heilu tassu huume tukka! Hei, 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 heilu tassu huume tukka! Saan sieltä varmana pisteet sulta, kun päästä salamaa iskee tulta ja itkee kultas, kun myöntää tähtin mun mukaan se s***ana sitkee muija. Tuo ylempäätä alapäätä oikein multi jakeli ja itse käytä häntä pelkästään vaan kotipaperina. Ei oo muki meneväni kodella vaan kaverina kyttyrät paljena niinku vittu kameliin la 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 la. Pari äksää, paskoilla pakolla kun jo tottu eksää. Miten etää, mitä tehdään, mistä ollaan tultu ja mihin me mennään. Nimanin ahalle tastuu se yli, liparit paljana kastuu ne hyvin. Tipati kaljalla kaatuu mun syli, novet pyörii kedis ja kylille. Ei kutsu supille siis tultiin kotis silti. Etin päästä pyörin niinku tuli viiry pydät soosi kiinni. Kun vedän multiriivit ei pelkää iltava koko putki piikkiin. On se koko kerran kovin vakuuta kun metronomi ullama ja koskaan käytää kellokortti. Oot kylmä niinku stetoskopi husera kun keskoskopis munakurkus niinku strafakukki. Äijät veti kilari ja joku husi kitäkin kun olin annoin jokaisen mitalliin. Tilasin mä vipari ja vaikka päkä pilari niin naman edes oli kotis silari. Rata, sessarit, rata, mestarit, rata, sessarit, rata, mestarit, rata, sessarit, rata, mestarit. Nyt me ollaan siinä pisteessä. Keikka on vedetty, jätkät. Mikä on fiilis nyt? Tosi hyvä. Hyvin meni, ei mitään. Ei mitään. Ei, mutta hauskaa on. Tosi hauska. Joo, oli vähän se erikoistilaisuus. Meillä on hauskaa, niin se välittyy yleisölle, että on hauskaa. Kaikilla on hauskaa. Kuin myös, mennään niinku toisin päin myös. Niin. Ja siis olihan toinen niinku keikkana sillai. Ja tää on hauska. Tuleeko sulle yleensä tää, että sä saat sillä, no niin, siellä on 2 ihmistä. Ja me tehdään tää kuitenkin 2 ihmisen takia. Ja se on siisti, mutta sehän oli ihan täynnä. Ja, mutta aina pitää miettiä, aina pitää olla pikkusen pessimisti, että siellä on 2 ihmistä. Mutta sit me ollaan just ollut tuossa vieressä. Me oltiin just tuossa vieressä. Tuolla meillä Suomerolla ei siellä hirveästi porukkaa ollut, täysin vedettiin silti. Kyllä. Niille ihmisille, jotka tulee kattoo keikan, niille annetaan se, mitä ne on tullut katsomaan. Ihan sama, miten se on, niin. Sisään sen, niin niille pitää antaa se, mitä ne on tullut, mistä, mitä ne on tullut katsomaan. Ne on tullut kattoo sen shown, niin sit tehdään se show. Aina pitää pelätä painaa. Kaverin kikkelee. Joo. Se on kuitenkin se, se on taas se on osa sitä juttua. Niin, oikeesti keikka oli hyvä. Siis sillä lailla, että niinku... Tietenkin mulle ruvettiin jossain pikkukylässä tän näköisenä kumma juttu, mutta pitää tottua siihen. Niin mä oon tottunut siihen. Niin, ajattelin, että tulla varmasti. Pitkä aikaa. Ja siis sillä lailla, sen mitä siinä keikalla oli just oikein kunnolla, niin kyllä sä nautit vieläkin tosta. Joo, aina täysin. Hyvä setti. On, ja meillä on ollut ihan hauskaa oikein kyllä. Pari päivää. Ja... Aikko sanoa, että tosi hauska. Jep, jatketaan vielä siitä ja mä en edes tiedä mihin meidän jakso loppuu, ei sillä mitään. Ei kukaan muuta tee, katsotaan mihin mennään. Mennään jatkaa oikeesti. Joo, kyllä.